Kuulette äänestä, kun vettä rupes satamaan oikein kunnolla. Harvinaista, kun aurinko paistaa samaan aikaan vettässä. Tää on ihan kuulo sade varmaan. Nyt on sunnuntai ja ajattelin tällä hetkellä tulla vaan opankeittiöön nyt. Niin tehdä näin sunnuntain kunniaksi tällaisen lohivileen, kirjolohivileen uuni sitten. Katsotaan, mitä tässä nyt tarvitaan. Tässä tarvitaan monen muista tavaraa. Ja toin nää koton. Tässä on tällä kuppi, missä saa se kranskan kermaa. Riinsa tällä kertaa juustoportin ranskan kermaa. Mitäs tää mauste on? Valkopippurihan sopii mainiosti kalan kanssa. Pilliähän me laitetaan. Sipruuna tulee siihen ranskankerma hommaa sitten niin. Se tässä nää yhdessä Annen kanssa pilkottiin näitä. On sipulia, kolme pientä sipulia ja keltaista paprikaa yksi ja punaista paprikaa toinen. Tietysti me kokilla täytyy olla oluttakin sitten juomaksi siihen. Tuli tikkuja, että voi sytyttää sitten sen kaasu. Joo. Ja sitten toinen kassi otetaan vielä täältä, mitä täällä on sitten. Hyvin tärkeä paistinpannu, jossa kuulutetaan nämä sipulit ja paprikat. No niin, laitetaan se vaikka siihen vielä. Ja tomaattia tulee siihen päälle, mutta tätä ei paista. Tää tulee ihana tomaatti siihen. Mitäs tää nyt on? Täällä on se kalavile. No niin. Voita kunnon nökäre. Siinä on toinen tomaatti, se on hyvä. Nyt loppu sade. Tää on Anna laittanut muovipussia mulle, jos tarvii. Tähän näin se kala sitten, kun sais. Homma alkaa noiten sitten paistamisella, noiten sipulia paperilla. Oli täällä yksi juttu paitaspäätölle, huomasin. Lasta. Ois tuollakin ollut lastoja, mutta Anna nyt laittoi mukaan tän lastan. Tästä se lähtee. Kirjolohen teko. Nyt mun täytyy se kamera sitten siirtää tohon, että ja käydä aukaisemassa kaasu, että mä saisin paistettua ne kaasulla sitten ne paprikat ja sipulit. No niin, ei vitsi, välillä poikki nyt ja jatketaan sitten, kun saadaan. Tää on nimittäin huomaa homma, että tää levis vähän tää mun jalusta. Se irtos tuolta. No, mä saan lyötyä takas tuon yhden jalan. Huonosti alkoi tää kuva. No niin, kohta palaillaan. No niin, nyt tarvitsi sitten sytytellä. Otin tikkuja oikein mukaan. Sytkärillä sytyttää, niin se polttaa sormet tässä hyvin äkkiä. Niin mikähän levy tässä tuossa sopivi? Kas se tuo takimaan. Suhina, kun en tiedä kuinka kauan tää kaasu enää riittää tässä. No
No joo, siellä on nyt sitten ilmaa varmaan, että tätä ei ole käytetty niin pitkään aikaa. Kyllä sieltä suhina kuuluu. Siellä on putkessa ilmaa, mä oon ihan varma. Ja velemänä. Nyt suhisepas se syty siitä. No nyt se suttu paljon reippaammin. Paastinpannuhan me laitetaan. Siihen ruvetaan paistamaan niitä paprikoita ja... Noin. Lisätään voita sinne. Tuollainen nökäre voita. Noin, olkoonhan siinä. Se on sit vähän niinku kastikkeenakin siihen kalalle tuo voi. Mikä kevyt ruokahan tää ei oo, ranskan kermaa ja voita. No kala on sitten taas sitten mikä on sellaista kevyttä ja terveellistä. Toivottavasti se näkyy siinä kamerassa tuo vilmi nyt. Paistinpannu. Tänne katsoin tuota suuntaa, niin kyllä se ihan oikein olisi. Tässä on nyt nää jänniä aikoja elellään nyt, että... Tässä tapahtuu kaiken näköistä. Pikkuhiljaa. Minä voin kertoa vähän myöhemmin sitten mun suunnitelmista. Ja sieltä vaan. Kyllä sillä on tuolla kaasulla on toveria, on sillä. Tässä vaan sitten nämä, niin pehmitetään ja kuulotetaan. Näitä ei paisteta ruskeas missään tapauksessa. Tässä maku irti. Ai herranjestä, onkohan mulla täällä suolaa? Jos ei on, niin sit mulle tulee kotiin lähtö hakemaan sitä suolaa. Täällä ei aimet oo. Tuossa on sokeria. Voi hitti vitsi. Onko niin, ettei täällä suolaa ole? Mä muistelin, että tuossa ollaan pyöree tämä. On se tuo piisa. Nauhan muuta olisi tullut kotien reikki. Kyllä se kuumaa. Ja näitä on aika paljon sitten näitä vihanneksia. Sinne meni viimeistä piirua myöten. Tämä saadaan laittaa roskiin. Tää lähti vauhdikkaasti liikkeelle. Tää kokkaa ketsi. Hoho! Kyllä se tuo voimäärän vaatisi. Tuntuu aika paljolta. Täytyyhän se nyt sitten voissa niinku kuulottua tuo. Ei sitä nyt kuivalla kannu. Se on sitten paahtamista, kun kuivalla pannulla jotain tehdään. Siinä paahdetaan. Nyt nää paistetaan. Ja niin kuin huomaatte, kyllä tirinä loppuko kylmää tavaraa tuli. Ja värit on niin kuin opera, sinfonia. Ja maku tulee olemaan ihan samanlainen. Pitäisikö meidän vähän laittaa siihen sokeria? Se, kun mä katselin, että tässä on sokeria. Se tuo paremmin esiin näitä kaiken maailman makuja. Sipuli. Kaarina sanoi töissä, että sipuli kun paistaa, kannattaa laittaa sokeria ja suolaa. Jos tuosta on niin vähän sokeria sitten laitetaan ja... Sitten putti takaisin. Noi. Ja Kaarina oli... On mestarikokki. Mutta mitä sit suolaa? Kyllä tähänkin voi vähän suolaa laittaa.
Ei se ainakaan pahaa tee. Tää tuo ei jopa yhtä paljon kuin sokeri. No niin, tässä näin. Hyvä on. Hyvä on, hyvä on. Sanon minä. On se jännääkö se se. Mutta kyllä siellä poveria on, mutta kyllä se nyt on jäähtyy tällä. Ja käyttäytyy eri lailla kuin joku levy. Teräslevy etenkään. No nythän meillä on sitten kotonakin se. Nyt rupeaa kiihtyä. Sellainen keraaminen levy. Se kun kutosesta painaa ykköselle, niin se on musta heti. Mutta sillä kumminkin ykkösellä on niin paljon lämpöä, jos on hyvä kattila, missä painava lasikansi, niin kiehuu ykkösellä. Sitä kannattaa käyttää hyväksi, niin pitää säästää sähkössä mahdottomasti. Ja mehän ei tuhlata. Ei vain niin nuukaalo, mutta niin tyhmää. Tuhlata sitten kaikkea. Mitä ei tarvikka. Käyttää sähköä, vaikka ei sitä tarvikka. No niin. Mä sanon, tää paistohomma on tässä näin. Katsotaan sitten lisää taas. Mitä seuraavaksi tapahtuu. Olkoon nyt vielä muikoon siinä. Laitetaan tosta kiinni se. Noin. Nyt se ei saa mulla. Vestettävä toi. Ja alustaan niin. Ah, taas käy nää paikat. No, se on tuonne päin. No niin. Jos nyt ois valoa sitten vähän meiltä. Tässähän tää on nyt sitten tää illan päätähti tässä. Kala. Näinköhän mä siinä olis? No kyllä mä varmaan näen. Niin tota noin, niin nyt ruvetaan sitten tekee sellaista, että mä ajattelin, että mä teen tän sörsselin nyt tähän. Eli tän ranskan kermas sörsselin. Tässä on hyvä sekoittaa. Mun täytyy olla vähän vinossa, kun mä tiedän, miten tuo kamera. Tosta luukku auki. Tällä näin sekoitetaan tänne. Kaadetaan tämä ranskan kerma. Crème glacée. Noin. Noin, se on siinä. Sitten tänne tulee varmastikin sitä suolaa. Ei enempää uskalla laittaa. Suola, valkopippuri. Tuosta. Voidaan vähän kiputtaa tonnekin. Saman tien tälle kalalle. Maustetaan kalaa saman tien. Sinne sun tänne vähän valkopippuria. Hyvä se on. Siellä on valkopippurit nyt. Ja tota, sit otetaan tää Marjan lahjaveitsi. Ja hirvittävän terävä. Noin. Tää nyt on niin kova tää. Täytyy tällä puhkoa tää. Rakenteet rikki, mutta ei liian kovaa paranna kyllä lyöä. Siinä on käsi auki muuten. Joo, niin laitetaan tätä sitruunamehua tänne
Ranskan kerma, valkosipuli, suola. Tänne joukko. Eikä sitä enempää tarvitse. Siinä se on. Mut nyt tää tarvii aukasta. Tää on uusi tilli ja tää on ihan aukasematon. Siihen tarvitaan saksia. Eikä hiitä vaan. Noin. Sitten laitetaan tilli. Minä haluaisin tännekin tilliä vähän. Noin. Ja tilli on mietomauste. Sitä voi laittaa ihan reilusti. Tää voi laittaa reilusti. Näin. Tilli on laitettu. Sitten tätä sitruunaa. Myös tietysti tää kalaa. Tollei kastellaan vaan litimäräksi. Mä piti hieroa, koska lähtee tuo tilli tosta pinnalta pois. Olis pitänyt ensin laittaa tää. Vielä on sitruunaa niin, että tuntuu. Se on tehty. Sitten laitamme nämä, mitä äsken paistettiin. Paprikat, sipulit tänne näin. Tänne näin. Ympärille. Ei laiteta tonne. Ei se nyt väliä, jos vähän kalan päälle menee. Ja sit täällä on tietysti tätä herkullista voita, niin ne käytetään. Tää häntäpala voidaankin vähän pettää suojelemaan uunin lämpötilaa tästä. Niin näillä sitten. Se on selvä. Mitäs sit? No, sekoitellaan nyt vähän näitä. Tasoitellaan tälle. Sitten tietysti, että saadaan myös vanhukset energiaakin, niin meillä on tää kermaperunat. Niin kun näette, eihän tänne mitenkään tänne uuniin mahu, niin mun on mentävä se kotias vietävä sitten. Ja siellä sitten paistettava uunissa. Sekoitetaan nämä. Nämä sekoitetaan tietenkin. Poika sanoi aina, kun se oli pikkulapsi. Tietenkin, se oli niin tietenkin. Se oli niin jännä, kun se. Mä sanoin, että puhut sä ihan tyhmiä. Tietenkin se oli silloin. Karilla oli ensimmäiset sanat. Silloin se oli joskus. En mä muista, oliko se 1-2-vuotias joku sellainen. Ensimmäiset sanat oli se, että oli 10-penninen siinä latsu. 10 raja! Se nappasi sen siitä. Ja se oli ensimmäinen sana, mitä Kari sanoi. Kato, maistetaan. Se oli hauska. On ihanaa. Se on toi. Anne tykkää tästä ranskan kermasta. Sitten tässä on tällainen homma. Vielä sitten tulee. Katso taas nyt. Mie tykkään niin tomaatista. Kun on näin hieno ruoka, niin me pitää noita kantapaloja tänne oteta. Me napataan heti pois, kun mitään kantapaloja me ei nyt kalliin lohen kanssa syödä. Mitenhän mä saan sille leikattu? Tää tulee vaan tähän pinnalle. Siis tääkin nimenomaan ranskan kerman pinna, et se paistus toi kala. Muuten jäähyttää hirveesti sitten uunissa nää. Jos tää nyt peittäis täällä tomaatin sivuun, niin se jäähyttäis. Kala jääs rooks. Se ei ois kivaa, ei. No tästä näin. On kaunista kotimaista uutta tomaattia.
Tää on niin huokeeta ja... huokeeta ja hyvää nyt. Tähän aikaan vuodesta eletään syyskuun ekaa päivää. Joo. Laitetaan tuo tuonne. Tuo toho. Voi itse, kyllä tää täytyy laittaa vähän lisää vielä. Sotketaan nyt. Ei oteta tuota kantapalaa, heitetään se roski. Otetaan vaan mehukkaimmat sisäpalat. Niin sitä mie piti sanoa siitä. On tässä kaiken maailman suunnitelmia. Mä tarjaan, että tässä alkaa olla matkakuumetta. Kun nyt sattuu olemaan tuo moottoripyörä, kun meidän nuoruudessa ajelin siellä pitkin kaikki Euroopat, Pariisit, Ruottit moottoripyörällä, niin tuota, lähtisi tuolla minimoottoripyörällä, oikein pienen pienellä moottoripyörällä. Heittää vähän tuollaista pientä etelän reissua sitten ja mulla on itse asiassa nyt sitten lauantaina on tota noin lähtö sinne reissuun ja tota noin nyt on syyskuuni. Niin toivottavasti on kelit jonkunlaiset, olko ne minkälaiset tahansa, niin pakko on mennä, kun laiva lähtee Turusta. Joku se oli kello 20:45. Mut siihen mä palailen sitten. Mä haluan tehdä siitä sellaisen videosarjan ja se nyt ei, Anne ei tule kyytiin moottoripyörää, että se on yksinäinen reissu sitten. Ja katsotaan sitten, mistä itteni löydän sitten, että se nyt paljastuu sitten kyllä siinä matkan varrella. Mutta siinä ajattelin, että jos tästä lähtee ajaa, niin Laitila olisi ensimmäinen pysäyspaikka tupakkatauolle siihen. Ja sinne on 101 kilometriä jotain sellaista. Porista ei ole ihan niin pitkä matka, mutta täältä Meriporista onko sinne, tulee se 15 kilometriä ennen kuin pääset sinne valtatie 8:lle ajamaan kohti Turkua ja Laitilaa. Että jänniä aikoja eletään tässä näin meikäläinen sitten. Tää on ihan huomaamatta tullut valmiiksi. Nyt mun täytyy saada tää vaan sitten kotiin jotenkin paistumaan. Kermaperunat lämpöön. Tää syödään. Myös syödään niin, varmaan joskus 11-12 aikaa yöllä, kun me ollaan sellaisia yöeläjiä. Ollaan eläkeläisiä, niin me tota noni valvotaan aika myöhään. Parhaimmillaan meikäläinen, Anne on nukkunut jo tunti, mä herän 3 aikaa yöllä käyn nukkumaan. Siis jos 4 asti menee, sit voi puhua jo unihäiriöstä ihan. No kiitos, kun katsoit tämän videon ja katsotaan sitten myöhemmin lisää vähän, jos tota saaston paistettuukin. Äänittää nyt se lähti. Voi luoja sitten. Onkohan se nyt mitenkään tuo kamera? Olkoon miten on. Mä näillä inottavampia näin. Nyt siellä näkyy mun pelkeä selkä. Noniin, nyt maistetaan sittenkin. Maisteluvideo. Katsotaan mitä se on. Otitko sä kalaa jo? Otin. Hyvä. Kiitän selkäpalaa tästä. Ai. No, vähän.
Ei mennä. Täältä näitä tomaatteja. Tomaattia kun laitetaan näitä sipulipaprika seosta oikein ronskisti. Noin. Lisää tomaattia. Kauhee määrä kala. En tiedä tarviiko tää suoraan. Ei mennään. Kermaperunoita. Tää on jännä kun niitä on. Nykyään näitä larjoisten kermaperunoita. Täällä ei ole pari senttiä pohjasta. Ja mä tykkään sit kermaperunoiden kanssa tästä OP:stä. Ei paljon, mutta sopivasti. Ai kala on hyvä. Mäkin voin ottaa. Joo. Ne vaihtoin kanssa. Tässä on vissiin tätä selkäpalaa. Kala on hyvä. Se raavikalakin oli niin mainio, kun tässä tehtiin, se oli niin tuore. Se oli joo. Nyt mä vähän kalaa laitan suolaan. Mitä? Aavistu. Mitä? Kalaa mitä? Suolaa. No niin. Tässä nyt tuli tätä. Katsotaan, onko se tarkentunut oikein. Kiitos nyt, että katsoitte tämänkin filmin. Tällainen oli meidän uunikala sit, opan eväät sarjasta. Laitetaan